Ne mun kannat joutu. Älkää mopit! Oikeesti Samperi. Älkää nyt oikeesti tehkö. Minne vitsissä? No nyt oikeesti. Onko tässä Endermani? Onko tässä hemmetti Endermanikin? Hemmetti, tässä on Endermani! Ei saakeli. Apua! Vitsi! Kylläpä on vaikeeta! Kylläpä on... Noni. Kylläpä tässä on mobeja oli nyt aika. Nyt mä otan tätä puuta ja... Meen hitto... Samperi. Voi Samperi, missä... Niin nyt mun joutuu... Noni, ja nyt mä varmaan pystyn tehdä niitä juttuja, niitä en mä tiedä mitä ne nyt on, mutta niitä Samperin juttuja. Ei vitsi! Nyt nää tulee, täällä ei oo missään turvassa. Ei oo missään turvassa. Missään täällä ei oo turvaa. Ei siis missään! Perhana. Perkele. Nää kaikki kiusaa sitten. No niin, nyt tää mopit on täällä alla. No niin, moro, kiitos kun tykkäsitte ja moro.